Rakas tuntematon, kirjoitan sinulle täältä kaukaa, ihan läheltä. Käteni lepäävät kirjepaperilla. Ajattelen sinua. Kuuletko linnut? Kuuletko sulkani kahinan paperia vasten? Hengitän loputonta hetkeä, jossa sinä olisit luona. Istuisimme vastakkain. Valo leikkaisi siluettimme viilenevää iltaa vasten. Ikkunan takana maisema katoaisi. Kun luet kirjettäni, ovat linnut jo vaienneet. Päivän valo on hiipunut. Monta yötä on viipynyt välissämme. Kuuletko linnut? Ne olivat hetken tässä. Kesän valo oli loputonta. Paperilla se yhä on. Rakkaudella, Paula.